Mistä palikoista rakentuu hyvä elämä? Hyvä elämä perustuu ajatukselle, jossa tasa-arvo ja hyvinvointi kuuluvat kaikille, ja kaikilla on mahdollisuus loistavaan tulevaisuuteen. Tällaista maailmaa rakennetaan kestävän kehityksen periaatteet huomioimalla. Onko liian iso pala kakkua haukattavaksi? Ei hätää. Voit oppia näitä asioita Suomen YK-liiton verkkokurssilla. Huomaat pian, että kestävää kehitystä edistetään monin eri tavoin ympäri maailmaa.